Tässä videolla esittelemme robottisolua, joka toimii testialustana Dynaset Oyn hydrauligeneraattorien kokoonpanoprosessin kehittämisessä. Solussa hyödynnetään yhteistyörobotiikkaa, konenäköä ja robottiruuvin väänintä automatisoimaan yksinkertaisia tuotannon tehtäviä. Demonstraatio on osa TechBoost-hanketta, jossa Tampereen yliopisto keskittyy tuotantoprosessien robotisointiin. Kokoonpanosyklin alussa robotti kuvaa ensin kohdistusmerkin, jonka avulla pöydän korkeus selvitetään karkealla tasolla. Konenäön avulla saatu arvio tarkennetaan koskettamalla pöytää robotin työkalulla. Tarkka asema saadaan voimaohjauksen avulla. Seuraavaksi kokoonpantava tuote selvitetään kuvaamalla QR-koodi. Osat voivat liikkua paletilla kuljetuksen aikana, joten paikoitus määritetään konenäön avulla. Konenäkö kertoo robotille osien tarkan paikan ja asennon. Paikoituksen jälkeen robotti poimii kiinnityslaipan ja vie sen generaattorin päälle. Ruuvien reiät saadaan kohdalleen konenäön antaman asentotiedon avulla. Laipan tiukka sovite vaatii voimaohjauksen käyttöä. Laipan asennuksen jälkeen robotti vaihtaa työkalua. Robotti poimii ruuvin syöttölaitteesta ja ruuvaa sen paikalleen esiasetetun ohjelman mukaisesti. Robotti valitsee ruuvausparametrit digitaalisignaalilla ruuvaimen ohjaimelle. Valittu ohjelma siirretään langattomasti ruuvaimelle. Laipan kiinnityksen jälkeen robotti vaihtaa takaisin tarttujaan ja asentaa seuraavaksi hydraulimoottorin paikalleen. Viimeisessä asennusvaiheessa asennetaan hydraulimoottorin ruuvit.